Oh my god. Täällä mustelvaa joka fucking paikka. Mut siis nilkka alkaa voida vähän paremmin. Tää tällainen liike sattuu ihan, no joo sattuu. Ja mä en oo halunnut heittää sitä mun elämässä, kun mä rakastan sitä niin paljon. Mun on pakko. Mä oon Indira, mä oon 23 ja asun Espoossa. Alkoholin käyttö lähti ehkä siitä, kun 17-vuotiaana tuli bileitä, kutsuja niin kuin kaverien juhliin. Ja joillain ihmisillä on suurempi alttius niin kuin sairastua riippuvuuksiin tai tälleen. Ja mulla se sitten lähti ehkä niistä ensimmäisistä kunnan bileistä kokonaan se, että niin kuin meni melkeinpä heti yli. Ja sitten jollain tasolla ehkä jäi vähän koukkuun siihen fiilikseen, että ei oikein tiedä mitä tapahtuu ja kaikki on niin kivaa ja ei ole mitään estoja ja tällaista. Niin musta tuntuu, että se vaan lähti heti, kun ekan kerran avasi niin kuin korkin valitettavasti. Tai se, kun käytti paljon alkoholia, niin toi paljon hyvää silleen ihmissuhteen kannalta, että sä pystyt tutustumaan helposti ihmisiin ja sä et kutsuja eri paikkoihin, tapahtumiin, kun kaikki tiesi, että sä oot ainakin se niin kuin bilettäjä. Ja tietenkin sit oli paljon niin kuin huonoja puolia, että just niitä jatkuvia krapuloita, mitä pyritään siirtämään eteenpäin seuraavan päivään, aina otetaan lisää, muisti menee, rahaa menee, tavarat katoaa, ei ehkä pääse yöksi kotiin. Kaikkea niin kuin tosi sellaista vaarallista. Niin. No, näissä sun videoissa sä kerrot esimerkiksi siitä, että ihmiset ei meinannu oikein uskoa jopa sitä, että sulla olisi alkoholin kanssa ongelma. Mä kerroin mun isälle tossa taannoin, että hei iskä, vitsi mä muuten itkin, minä olen alkoholisti. Sekään ei meinannu uskoa, mutta sit kun mä myöhemmin vähän avasin näitä asioita, mitä mä oon teille puhunut, mitä hän sanoi? Taisi sanoa, että ei helvetti ihan oikeesti. Ja mä olin silleen, että jep. Kukaan ehkä ei meinannut uskoa, kun mä sanoin, että nyt on tämmönen ongelma käsitteillä, että se on niin kuin monta vuotta kärsitty alkoholiongelmasta. Ja mun läheiset vähän, no osa ties, osa oli nähnyt kaikkia niitä negatiivisia juttuja, mutta ne, ketä ei ollut nähnyt, kun mä örveillä niin sanotusti, niin ei kyllä meinannut millään uskoa, että mulla olisi mitään ongelmaa, vaan se oli just sellaista, että nuorisoon kuuluu tehdä näin ja se on ihan niin mekin nuorena. Ja sitten kun sanoin, että mä oon unohtanut mennä töihin, mä oon joutunut lähteä kesken päivää koulusta, kun on niin huono olo, niin vasta siinä vaiheessa läheisetkin alkoi niin kuin ymmärtää tilanteen vakavuuden. Mulla tuli tuossa elokuussa yksi iso ylilyönti. Meni pikkasen liian kovaa, minkä seurauksena mä jouduin putkaan. Ja se oli ensimmäinen ja toivottavasti viimeinen kerta. Ja se oli niin traumatisoiva kokemus, että mä en enää ikinä halunnut kokea mitään vastaavaa. Ja sit mä menin päihdeklinikalle asiakkaaksi 4 kuukaudeksi. Ja sieltä sain niin kuin tukea. Ja sitten siihen suoraan seinään katkesi sellainen 5 vuoden on-off-ryyppiputki. Että se oli suuri stoppi, tosi vaikea asia tietenkin, mutta sellainen, mistä saa olla toivon mukaan loppuelämän ylpeä. Tämä videosarja tulee käsittelemään alkoholia, itsetuhoisuutta ja kaikkea pahaa, myös ehkä jotain huvittavaa, mitä alkoholi on mulle antanut tai multa vienyt, enemmän tietty niitä, mitä se on vienyt. Multa kysyttiin tosi paljon siinä vaiheessa, kun mä raitistuin ja hehkutin, että 1 kuukausi selvänä ja 2 kuukautta selvänä, niin tosi paljon kyseltiin sitä, että miten mä oon onnistunut siinä, kun niin kun mun ikäiset ihmiset, vähän nuoremmatkin, on sanonut, että niin kun, hei vaan kykene siihen. Et tuntuu tosi vaikealta tai että sit missaa elämässä jotain. Ja sitten, että heilläkin on niinku ollut jonkin sortin ongelmaa ja he kaipasivat niinku mun näkökulmaa siihen, miten mä oon kokenut elämässä nämä tällaiset jutut. Ja sitten mä ajattelin, että no, jos se jollekin antaa jotain, niin mä tuskin menetän siinä mitään, että mä jaan tämän mun ongelman koko Suomen tai maailman kanssa. Ja kerron sitten mielellään myös siihen niinku ratkaisuja. Palautetta on tullut paljon, tosi paljon hyvää. Siis mä olin ihan ällikällä lyöty ja on tullut myös rakentava kritiikki, mutta se on aina hyväksyttyä ja tervetullutta. Mutta mulla on jäänyt mieleen sellaiset kommentit erityisesti, kun muunkin nuoremmat ihmiset on sanonut, että hei, että kiitos tästä niin kuin sarjasta, että tämä sarja on ainoa syy, miksi mä uskalsin hakea apua. Ja siinä vaiheessa mulle tulee niin hyvä fiilis, että se, että mä oon jakanut jonkun mun ongelman ja siihen ratkaisun, on
saanut muille, mulle tuntemattomien ihmisten elämän muutokseen, niin se tuntuu ihan älyttömän hyvältä. Musta tuntuu, että tosi moni nuorikin vähän salailee sitä ja vähättelee ehkä tiedostamattaan niin kuin vaikka niitä määriä tai päiviä, kuinka usein juodaan. Ja mullakin oli kaveripiirissä tosi paljon niin kuin ihmisiä, jotka joi melkein joka päivä. Se oli heille normaalia. No kun on kesä, niin juodaan. Ja no nyt on kylmä talvi, niin vedetään kalsarikännit kotona. Ja sitten sitä tapahtuu niin kuin koko ajan, mutta kaikki vähän niin kuin ajattelee, että se on normaalia, että voi vetää silloin tällöin. Mutta sitten jos alkaa oikeasti laskea niin kuin niitä päiviä ja alkoholijuomien määriä ja hintoja ja mitä kaikki on tapahtunut, kun on vaikka pää auki tai sormi murtunut tai näin, niin kyllä siinä mun mielestä alkaa olla vähän niin kuin ongelma. Mutta siitä ei vaan niin paljon puhuta, kun kaikki pistetään sen piikin, että haha, hauska känniläppä. Mä oon muuttunut tosi paljon. Musta tuntuu, että mä oon nyt viimeisten kuukausien aikana kokenut hirveän ison sellaisen henkisen kasvun, niin kuin alkanut vihdoin tuntea olleni aikuiseksi, kun nykyään iltaisin pitää ottaa vastuuta asioista, niin kuin siivota ja pitää tehdä ruokaa ja kaikkea, kun yleensä se oli vain nopeasti joku vihannespiirakka mukaan ja kaljat käteen. Et nyt niin kuin on ottanut elämästä kunnolla kiinni, mulla on alkamassa työkokeilukin. Ja sellaisia asioita, mihin ei olisi ollut niin kuin aikaa tai jaksamista silloin, kun vain joi. Kaveripiiriä on joutunut muuttaa, mutta sitten uudet ihmiset, mitä on tullut elämään, on antanut tosi paljon. Et niin kuin mä koen, että tämä on kyllä ollut oikeasti varmasti mun elämän paras päätös. Jokaisen kannattaisi hetki pohtia, jos ei edes yksin, niin jonkun läheisen kanssa sitä omaa juomiskäyttäytymistä, pysyykö se hallinnassa, sattuuko vahinkoja niin kuin liian usein. Ja jos tuntuu, että tarvii apua, niin ei ole koskaan häpeällistä pyytää sitä. Sitä varten on ihmisiä, ketkä voi auttaa sut ylös sieltä pohjalta, jos sinne sattuu päätymään.